Sean Huff, mitä tykkäsit illan pelistä? Joo, oli hyvä päästä peliä, ei ole ei ole montaa mahdollisuutta kauden aikaa, että pääsee, mutta nämä maajoukkueet sattuu just silleen, että päästään katsomaan peli, niin kiva tulla tänne. Paljon tuttuja korisihmisiä ja mukava nopea tämmöinen peli. Ja, päättyy vielä kotijoukkojen voittoon, mikä on hieno asia. Hyvä. Mistä sä erityisesti nautit tän illan pelissä? Onko mitään, mitä haluaisit pinpointtaa? No mulla siis on ihan mulla on kiva tulla peleihin, mä nautin siitä, että mä harvemmin itse pääsen peleihin, kun mä pelaan korista. Et se on kiva katsoa peli, seuraa peliä, seurustella ihmisten kanssa. Mun mielestä tämmöiset ottelut on aina mukavia tapahtumia ja mä tykkään käydä. Ja se on kyllä mä nautin myös, että saa olla kentän ulkopuolelle katsoa näitä. Me ollaan tänään täällä Seagulls Kouvot pelissä ja otettiin vahva 19 pisteen voitto tänään. Niin kuin me hyvin tiedetään, pelaajilla on erilaisia tapoja valmistautua otteluihin, mutta tänään Antti Kanervolla ja Alex Wennerbergillä oli erittäin erikoinen tapa, nimittäin Elmos pääsevät vähän tekemään hampurilaisia tällaista. Katsotaan vähän siitä lisää. Terve. Morjes, morjes. Hei, mä ottaisin yhden double check -kulttuuri. Terve. Terve. Terve.